arvoisat katselijat, tervetuloa tänne Tampereen Hervantaan, Tampi Areenalle, opiskelijafutsaalin 14. Suomen mestaruuskisoihin ja kommentaattorinne kanssani Petteri Pulkkinen, FC Ilveksen päävalmentaja, tervetuloa. Kiitoksia. Lyhyesti, vastassa finaalissa FC-johtaja Tampereelta, Staapi Tampereelta, paikallistrilleri. Joo, paikallisjoukkueet on selvinnyt finaaliin ja ilmeisesti on kuitenkin ansainnut hyvin paikkansa, että molemmat joukkueet on täynnä kovia pelimiehiä sekä liigasta että ykkösdivarista ja varmasti se on näkynyt näissä taipaleissa sitten kohti finaalia. Kyllä, varsinkin FC-johtajista on tuttuja pelaajia sinulle Ilveksessä. Nelisen kappaletta ja Staapi tulee puolustamaan viime vuotista Suomen mestaruutta, että siellä on varmasti intoa täynnä. Nyt on odotettavissa loistava finaali. Joo, mielenkiintoinen peli on tulossa, että katsotaan pystyykö puolustamaan viime vuotista voittoonsa vai onko johtajat vahventuneella porukalla sitten kovempi. Kyllä johtajat on ollut kova vuosien saatossa, että kaksi mestaruutta vuonna 2006-2007 johtajat voittivat ja ovat edustaneet kolmena peräkkäisenä vuonna Suomea Euroopan mestaruuskilpailuissa. Ja täytyy sanoa niminä, Teittinen. Varmasti Teittinen tulee ensimmäisenä mieleen, että kuka on tässä ottelussa se kova nimi. Ja toiselta puolelta taas sitten Miki Sipiläinen. Joo, tuttuja kavereita on Teittinen. Teittinen pelasi meillä Ilveksessä ja Sipiläinen pelasi sitten, on pelannut muuten tässä Tampereen seudun joukkueessa ja on varmasti molemmat semmoisia kavereita, jotka pystyy ratkaisuihin. Kyllä, ja ei mitään, me lähdetään seuraamaan peliä. Hervanta on valmis. Thank you.
Numero 11 Matti Antonen. Numero 12 Heikki Lehtinen. Numero 18 Sami Laine. Ottelun tuomarit Anssi Lahtinen ja Olli Niemelä. Kyllä siinä kun joukkueet kättelevät toisiansa, täytyy sanoa, että mieletön tunnelma täällä Tampi-areenalla. On hyvin ja täällä kun on tamperelaiset joukkueet vastakkain Tampereella, niin löytyy varmasti kannustusta molemmille joukkueille, että hyvä peli on tulossa. Kyllä ja FC-johtajilla valmentajana Aki Kannisto ja staapilla viime vuoden opiskelijakisojen paras pelaaja Valtteri Similä. Näyttää siltä, että hän on loukkaantunut, että hän ei ole pelaamassa. Että varmasti intoa olisi kyllä pelaamaan, mutta nyt ei valitettavasti tänä vuonna pääse. Mitä mieltä, mitä odotat? Petteri Pulkkinen. Odotetaan mielenkiintoista ottelua, että johtajille ei ole maaleja tehty ja toinen joukkue on tehnyt paljon maaleja. Että katsotaan kumpi taika pitää, että saako johtajat pidettyä maalinsa vielä puhtaana. Että. Ja nyt täytyy sanoa semmoinen, että kun finaali on käsillä, niin mikä on arvaus lopputulokseksi? Itse veikkaan, että staapi puolustaa mestaruutta ja voittaa ottelun 4-3. Sitten pitää varmaan pistää vastaan pieni arvio, että luotetaan, että johtajat voittaa niukasti pelin, että olisiko 2-1. Voi laittaa vaikka 6 miljoonan potin meinaa. Eilen kävi Lotossa ihan hyvä tuuri. Peli on valmis alkamaan. Carlos Keränen. Uusitalo. Syöttää Kuuselalle. Kuusela kääntää laitaan. Uusitalo kerkeää sinne. Nostaa yllytteen, mutta Rossi tulee hyvin väliin. Janne Rossi, joka on turnauksen pistepörssin johtaja. Häneltä myöskin odotetaan. Hän oli välierissä pikkuisen, voi sanoa vaisuhko. Odotin häneltä paljon enemmän, mutta ehkä hän säästeli tähän finaaliin. Tunnetko Janne Rossia? Onko tuttu pelaaja sinulle, Petteri? No jonkin verran on tuttu, mutta ei ole kyllä vastassa ollut montaa kertaa ainakaan. Että mielenkiinnolla odotetaan, jos kaveri on tässä joukossa kuitenkin pistepörssin johtajana, niin kyllä siellä on varmasti taitoa ja osaamista tosi paljon. Kuusela nostaa sinne, mutta se meni Jarkko Paloniemen käsille. Ja nyt tuli Paloniemi antaa epähuomiossa siihen pallon Kuuselalle, mutta siinä pääsee staapi kuitenkin jatkamaan ja sen verran täytyy sanoa, että välierissä FC-johtajat voitti Oulun Tori Polliisit 6-0 ja staapilla sen verran ehkä voi sanoa, että tiukempi aikataulu, että heillä meni rangaistuspotku kilpailuun Kurapöksyjen kanssa, että vai mitä liian Jyväskylän kurahousuja ovatkaan, niin meni kuitenkin rankkuihin, että katsotaan nyt, että löytyykö virtaa jaloista. Joo, sieltä voi löytyä yllättävääkin virtaa, kun on päässyt tuolla tavalla tiukkojen vaiheiden jälkeen jatkoon. Niin. Kyllä, ja FC-johtajilla uskomaton maalisuhde, 30-0. Joo, kertoo siitä, että joukkuepeli on varmasti toiminut koko turnauksen ajan ja puolustushalukkuutta löytyy, vaikka on pelit hyvin mennyt. Kyllä, siinä Jussi Kuusela otti ilmeisesti suun soitosta keltaisen kortin, mutta siitä ei kumuloituvaa virhettä tule, se oli henkilökohtainen varoitus. Ja pulma potkulla, Sipiläinen pallon takana ja Rossi myös. Rossilla pallo, vastaa pienen, vähän liahtaaks menee. Laine kääntää keskelle, mutta Pakkala. Siinä Laine, joka toimii myös valmentajana. Numero 18 sen johtajilta juuri nyt pallossa. Ja johtajat rupeaa pyörittämään alakerran kautta. Mertanen, jota pelin alla taisit häntä pommikoneeksi kutsua. Joo, kyllä. Mersu Mertanen kovan vasemman jalan potkun omaa, että katsotaan pääseekö käyttämään pelin aikana parasta asettaa. Ja hän on siis Ilveksen liigapelaaja, jossa Petteri Pulkkinen valmentaa. Ja nyt FC-johtaja pääsee sivuraja potkuun. Ottelu on pelattu 3-15.
todellakin ensimmäiset 15 minuuttia pelataan juoksevalla peliajalla ja 5 viimeistä tehokasta peliaikaa. Uusitalo pallo. Keränen. Kerästä tulee Rossi selkään. Nyt on tunnetta pelissä. Carlos Keränen. Uusitalo sinne Kuuselalle. Kapteeni Kuusela. Keräselle. Keränen vääntää. Hyvä heitto oli maalille, että sinne olisi vielä joku pitänyt mennä. Että... Kyllä Sipiläinen tanssii pallon kanssa. Rossi pelaa alakautta. Alakautta Seppälä. Seppälä edelleen pallossa. Pakkalalle ja nyt on Kuuselan paikka. 1-1. Haastaako? Haastaa. Ja laukkoon, mutta meni vähän ohi maali, mutta hyvä haasto. Hyvä haasto oli ja ennakkoluulottomasti mentiin kaverista ohitte. Kyllä ja pallo Jarkko Paloniemellä. Hän laittaa. Ja pallo Santti Mäkinen, joka 16 sekuntia ennen välieräottelun loppua pommitti Staabin rangaistuspotkukilpailu ja siellä sitten. Siellä 6-5 voitto Jyväskylästä. Mäkinen pallossa. 7+3 teho tässä turnauksessa on tehokas kapteeni. Hyvin. Alatalo menee peittämään. Siellä on Holopainen pallossa. Alatalo Sipiläinen laukoo, mutta se meni reilusti ohitse. Miltä Petteri 5 minuuttia pelattu? Miten näkyy ottelun merkitys? Kyllähän näkyy, että molemmat joukkueet haluaa peli ehdottomasti voittaa. Että kyllä totta kai merkitystä on silläkin, että halutaan voittaa, mutta varmasti suurempi halu on vielä, että pääsee Eurooppaan näyttämään opiskelijoiden isompiin kisoihin sitten osaamistaan. Kyllä, eli ottelun voittaja pääsee. Hyvä veto. Pakkala vetää. Tälläkin ottelun voittaja, turnauksen voittaja pääsee Montenegron Euroopan mestaruuskilpailuihin edustamaan Suomea. Ja viime vuonna siellä oli johtajat, vaikka Staabi voitti mestaruuden, niin johtajat siellä oli Mertanen, Teittinen. Eli sieltä nousee hyvin, erittäin hyvin nousee Alatalo. Pakkala tulee ja nöyrää puolustamista. Kyllä tuli hyvin ja kovaa tilanteeseen ja johtajat sai kuitenkin jatkaa tilannetta kulmapotkulla. Katsotaan, onko siellä suunniteltu kuvioita, että mitä on odotettavissa. Kyllä, ja Kuusela menee pallon taakse, pallo kulmalla. Oranssinen Popoinen, onpas näyttävä kengät, luupilla lähtee, mutta Keränen puolustetaan hyvin pallosta pois. Holopainen teki loistavaa työtä. Kyllä, siinä pelattiin mies pois, ei ollut mahdollisuuksia jatkaa siitä. Kyllä, Rossi. Staabi vihreissä pyörittää puolessa kentässä. Rossi nätisti koukkuu, haastaa, pelaa alakautta, rauhoittaa. Holopainen. Ja siihen Carlos. Me kutsutaan hänen nimensä, on Carlos Ajica, vaihto-oppilas, mutta olkoon se Carlos meille. Carlos meille, ehdottomasti. Ja hyvin on mies aloittanut tämän pelin, että on kyllä taitoa selvästi pitää palloa hallussa ja ilmeisesti pelaa pohjapelaana FC Johtajärvissä. Kyllä, ja täytyy sanoa, että välieräottelussa kiinnitti huomiota hänen itsevarmuuteensa. Hän vei varmasti 4 puikot pelissä, joka on, täytyy sanoa, että kunnioitettava. Siitäkin voisi jonkun pystin antaa. Kyllä, siitä pitäisi vähän jollain palkita. Nyt on Alatalo pallossa, mutta joutuu suojaamaan ja Mertasen pommikone, mutta ei, syöttää vielä. Laine. Onko tämä se Ilves-kenttä johtajilla? Tässä on 3 Ilveksen pelaajaa, Teittinen, Alatalo, Mertanen. Täydennetty numerolla 18, oliko hän pelaajavalmentaja? Laine, kyllä. Laine, kyllä. Sami Laine, joka pelaa futsalia ykkösdivisioonassa AC Estudiantesin riveissä, kuten hyvin moni johtajien pelaaja. Staabin joukkue koostuu PJK:n futsal-pelaajista, jotka pelaavat ykköstä futsalissa sekä jalkapalloa kakkosdivisioonassa.
mutta täytyy sanoa, että ei tässä ei kyllä lähde kumpikaan joukkue jarruttelemaan ja 50-50 on tällä hetkellä varmasti hallinta. Kyllä, aika tasassa merkeissä mennään, että huomaa, että molemmat joukkueet puolustaa hyvin, että mitään helppoja paikkoja ei kumpikaan saa. Kyllä, täytyy sanoa Staapin maalisuhteesta, joka on 39-7. Carlos pääsee, näkee Kuusela, mutta loistava syöttö takatolpalle, mutta nyt ei ollut ihan Kuusela hereillä, että tosta olisi melkein pitänyt maali tehdä. Kyllä, se oli Carlokselta loistava syöttö. Siinä olisi moni poika vetänyt suoraan itse, mutta hän näki takatolpalla Kuusela, mutta nyt ei ollut Kuusela hetki vielä. Saa nähdä, onko se myöhemmin. Keränen pallossa kulmalla. Siinä Uusitalo tulee. Nyt on Sipiläinen. Ja Härkönen tulee. Ja siinä ihan oikein tuomari ottikin pois. Sipiläinen tuli siinä vähän selkään johtajien pelaajaa. Ja 9.20 pelattu. Tilanne 0-0, mutta Staapilla jo 3 virhettä. Kyllä, se kertoo vaan siitä, että pelataan vähän fyysisempää peliä ja molemmat joukkueet haluaa ottelusta hyvän tuloksen. Carlos tulee. Carlos vielä edelleen pallossa. Keränen vetää. Staapi pallossa. Vakkala syöttää. Kosti kerkee palloon. Hassut nämä Heikki Korhosenkin lempinimi Kosti, joka hänen selässään lukee. Nyt on Vakkala pallossa. Keltanokka. Ja siinä voi sanoa, että tämä oli Mäkiseltä kapteenilta ihan hyvä teko. Siinä oli vastahyökkäys. Oli, siinä olisi saattanut olla paha vastahyökkäys. Niin hyvä purku. Kyllä, ja nyt on se tuttu Ilves-ketju. Tässä näkee. Sen huomaa, että nämä pelaajat, nyt oli vähän teittiseltä hätäinen syöttö, mutta huomaa, että nämä pelaajat pelaavat paljon yhteen ja he osaavat liikkua kentällä. He tekevät pyyteetöntä työtä, liikkuu tyhjään paikkoihin, tekee paljon turhia juoksuja. Eikö ne ole aika tärkeitä futsaalissa? Kyllä, tärkeää on sitä tehdä tilaa sekä itselle että muille. Ja pohjapelaaja, Alatalo taitaa tässä pohjalla enemmän olla, niin saa siinä enemmän aikaa itselleen, kun kaverit vähän auttaa. Laine tulee ylhäältä hakemaan. Kertaa vasemmalle, saa pallon, Mertanen syöttää hänelle. Laine. Alatalo antaa mennä ja nyt oli se pommikone varmaan huonompi jalka. Väärä jalka, mutta hyvin se lähtee oikeallakin, mutta tällä kertaa vähän sihti oli hukassa. Kyllä, Sipiläinen. Ottelu on pelattu 11-17. Rossi, Sipiläinen. Rossi vapaana laidalla, vähän meni eteen. Haastaa. Hienosti tulee tuki sieltä johtajien rivistä, mutta hyvin sai Staapia avattua johtajien tiukan puolustuksen. Pikkusen aikailtiin tilanteessa, ettei saatu ihan hyvää maalintekopaikkaa suoraan. Mutta täytyy sanoa, että varmaan johtuu toi johtajien uskomaton nolla. Tämä on kuudes ottelu heille ja nolla on päästettyä maaleja. Johtuu paljon tiivistä puolustuksesta, ei pelkästään Härkösen hyvyydestä. Kyllä, siellä pyritäänkin auttamaan kaveria, että ei anneta niin paljon futsaalissa pahoja 1-1 tilanteita, että autetaan kaveria ja tuetaan ja sillä lailla tehdään maalivahdinkin työ helpommaksi. Kyllä, ja siinä Tiittinen saa katkaista toi Vakkalan paikka. Härkönen torjuu. Hyvin on saanut Staapi kuitenkin pelin juonesta kiinni. Nyt on Keränen siellä laidalla. Ja kulma pottuu. Sen verran saa Paloniemi kättä väliin, mutta nyt on nopean paikka. Kuusela, Keränen, Kuusela. Kuusela pitää palloa. Ja ottaa sivuraja heito. Sivuraja potkuu korjaan. Keränen, yleisön suosikki. Täytyy sanoa, raikuvat aplodit hän sai, kun pelaaja esiteltiin, niin kyllä Keränen on varmaan se. Nyt on Carloksen paikka. Rossi purkaa. Salonen. Tää Sipilä antaa vähän liian. Ja Kerästä vähän revitään, mutta kyllä tuomareilla on hyvä linja on. Tuomarit on ollut tehtävissä tasalla ja
Ja kyllä tässä huomaa, että molemmat joukkueet kuitenkin on vielä suht tuoreilla jaloilla ja ei tule mitään ylilyöntejä. Että. Kyllä, mutta merkitys näkyy, sen huomaa, että pientä semmoista nyppimistä tulee, tilanteita ajetaan loppuun asti. Kyllä, ehdottomasti. Että enemmän on otettu käsien käyttöön mukaan, mitä pronssipelissä oli. Ja muutenkin tilanteeseen mennään vähän kovempaa. Nyt tuli Mertanen hyvin paikkaamaan. Siinä oli päästä Heikki Korhonen maalintekoon, mutta Mertanen viime hetkellä pääsi väliin. Joo, siinä ei kyllä vielä maalivahtikin tuli vastaan, niin siinä ei kyllä peruuteltu. Että molemmat meni tosi kovaa tilanteeseen ja siitä olisi hyvällä tuurilla saatu johtomaali Staapille. Mäkiselle. Ja sitten taas tämä kaksi rinnakkaista viivaa, niin totta kai se pallo siihen väärälle viivalle sattui menemään. Johtaja pitää palloa, Teittinen. Härkösen kautta pelataan. Teittinen. Ja nythän Teittinen ei voi enää pelata. Ennen kuin pallo menee yli puolen kentän, niin takaisin Härköselle. Mutta Staapilla pallo. Pakkala. Mäkinen. Mäkinen rauhoittaa. Saadaan vaihtoon. Tuoretta jalkaa kentälle. Salonen vetää siihen Mäkiselle. Mäkisellä on hyvä veto. Hyvin lähti ja taisi maalivahti vähän yllättyä, tuliko sitten vähän jonkun pelaajan kautta kimmokkeena, mutta hyvä yritys oli maalilla. Kyllä, ja kulmapotkua menee antaa Miki Sipiläinen, joka Tampere Unitedista muistaa jalkapallon pelaajana. Kovin on näyttävän näköinen pelaaja ulkoisestikin. Heterosti mennään, mutta rehellinen täytyy olla. Joo, siihen en ota kantaa, mutta pelaajana kyllä ehdottomasti seuraamisen arvoinen. Että kyllä, siellä se väänti nurkassa erittäin hyvin, mutta nyt on Keräsellä pallo. Keränen haastaa, vetää sivuverkko. Aika nöyrästi molemmat joukkueet kuitenkin valuu omalle puolustusalueelle, että vastustajalle annetaan noin puoleen kenttään tilaa tulla ja sen jälkeen on tiivis puolustus edessä, mutta nyt karkaa vähän kehuttu numero 5 Allika vähän unohti miehensä, mutta Meille Carlos. 15.35 pelattu, Kuuselalla pallo. Tilanne 0-0 täällä opiskelijafutsalin loppuottelussa ja Sipiläinen varmaan oli jäänyt kynnet leikkaamatta. Ei mennyt ihan sinne, minne piti. Ei mennyt. Hyvä yritys oli kuitenkin, nopea kärkkäri on hyvä ratkaisu tuommassa paikassa. Laine, Mertanen, Carlos. Carlos pyörii. Olisiko puikot? Ei. Mertanen. Ja Mertasen posken kautta pallo päädystä yli. 16.01 pelikellossa. Rossilla pallo. Kosti. Ja nyt täytyy vähän vetää takaisin, että veikkasin tästä Saapi 4-3 tämän voittaa, niin olisi pitänyt vähän realistisempi olla. Eihän kyllä tässä omaa päätä pelataan hyvin tarkasti. Joo, maali tekisi varmasti hyvää tälle pelille, että toivotaan, että saataisiin tähän ekaan puoleen, joka on vielä. Nyt on Alatalolla paikka, mutta loistavasti Paloniemi torjuu. Nyt Teittinen, Alatalo. Pallon pelissä, Mertanen, Teittinen, Alatalo. Alimpana miehenä rohkeasti Teittinen rauhoittaa. Viime vuonna Staapi voitti finaalissa Team Vaasan 0-1, joten eipä nämä finaaleissa ole paljon maaleilla herkuteltu. Ja Staapi ottaa tässä vaiheessa aika lisän. 16.44 pelikellossa. Petteri, mikä oli ideana tässä? En tiedä, siellä on nyt jotain korkeampaa ajatusta mihin ei ihan pysty ottaa kiinni. Että aika jännä. Jännä tapa. Olisiko halunnut vaan huili hetken tähän loppuun vielä? Kyllä, ensimmäistä puoliaikaa toki vasta pelataan. Ja onko joukkueella toisella puolella mahdollisuus enää ottaa aika lisää? On, toisella puolella on vielä sitten mahdollisuus ottaa yksi aika lisää. Että ilmeisesti valmentaja aika rauhallisessa merkissä siellä aika lisää vietetään. Että ei varmaan suuria muutoksia tehdä kuvioihin. Että tarkoitus oli varmaan antaa vaan huilia. Kyllä, ja johtajat varmasti myös miettivät, miten saavat tuon tiiviin Staapin puolustuksen tavallaan puhkaistua. Että siellä on, voi sanoa, että
mielenkiintoinen ensinnäkin puoliajan loppu tulossa. Ehdottomasti. Toivotaan, että nyt saataisiin jommalle kummalle maali tähän loppuun aikaan. Niin. Kyllä Lahtinen puhaltaa pilliin ja aikalisä on päättynyt. Sipiläinen pallon taakse. Sipiläinen. Carlos on oppinut jonkunlaisia suomenkielisiä sanoja. Kuulosti ihan siltä, että jotain on kyllä opittu. Että. Kyllä, ja ensimmäiset ottelun puikot. Sipiläinen vei Kuusalta puikot. Mitä tekee nyt? Siinä on Keränen puolustaa hyvin. Seppälä menee antaa sivurajapotkua. Hänelläkin tehot 2+6. Puoliväli erissä ilmeisesti tehot 1+4. Se on, tällä Grovesmedillä. Se on kovat tehot. Mihinkä pelien tahansa. On se, kun 6-2 voitetaan ja viidessä maalissa on Seppälä mukana. Nyt on Rossilla pallo. Sipiläinen. Keränen vastassa. Ja nyt on paikka Uusitalo. Uusitalo syöttää Keräselle. Hyvin. Loistavasti tuli peittämään Paloniemi. Ja Henkolla lähdetään. Hieno torjuntamaali vaihdetaan. Hyvin pelasi johtajat ton tilanteen, että pääsi hyvästä paikasta kokeilemaan. Kyllä, Mäkinen. 17.50 pelikellossa Mäkinen. Rossi. Janne Rossi, joka pistepörssin johtaja. Numero 13. Hän on vielä ollut hieman näkymätön, mutta luultavasti kun peli etenee, niin hänen taitojaan on ilo seurata. On kyllä vaarallinen kaveri. Nyt saadaanko tästä vasta hyökkäystä? Carlos Keränen. Loistava liuku. Se oli Vakkalta. Mitä oot mieltä? Oliko tää semmonen? Eihän pallo ollut Keräsen hallussa? Ei ollut pallo Keräsen hallussa. Tuomarit teki tämmösen ratkaisun ja varmasti oli ihan oikea ratkaisu. Että siinä pelastettiin todella paha maalipaikka. Kyllä nämä on varmasti niitä, mikä eniten puhuttaa näissä tuomioissa aina, että kun ei sitä, se on häilyvä raja, että milloin pallo on hallussa ja milloin ei. Että. Kyllä siinä aika lähellä vastustajan pelaajaa lähdettiin liukumaan, mutta tuomarit näki tilanteen kuitenkin hyvin. Kyllä 18.25 pelattu, tilanne 0-0 vielä täällä finaalissa ja Vertasta tullaan kovaa, mutta Vertanen tarvaa pallo itsellensä. Haastaa ja kyllä se on rike. Neljäs rike. Rupee otteet vähän kovenee ja tilanne kuitenkin edelleen tiukka, että molemmat tietää kuinka tärkeä ensimmäinen maali on. Kyllä. Nyt katsotaan näkyykö Mertasen vasuri ensimmäisen kerran tässä ottelussa. Lahtinen pistää pallon oikeaan paikkaan ja Mertasen vasuri. Siellä se on jaloissa, mutta Paloniemi hoitaa. Siellä yritettiin ohjausta, mutta hyvin, hyvin puolusti staabin mies. Hyvin oli Mertasen veto pysy matalana, mikä on hyvin tärkeää, että siitä on jonkunlainen tilaisuus mahdollisuus saada. Kokko, Mikiläinen. Sipi Mikiläinen, mutta ei Mäkinen hoitaa. Paloniemi, Sipiläinen, Mäkinen. Alatalo hoitaa. Alatalo rauhoittaa. 19.12 pelikellos. Mertanen. Teittinen. Mertanen. Sinne Laineelle keskustaan. Teittiselle pudotus. Mertanen. Teittinen. Haetaanko Mertasen vasurille paikkaa? Teittinen vetää ylärimaa. Loistava kääntölaukaus. Tuli aika puskista toi veto. Hyvin haki Teittinen. Mertanen akseli pari kertaa. Syötteli keskenään ja sai tilaa. Kyllä. Sisäänpotku. Kuusela. Uusitalo. Uusitalo. 20 sekuntia ensimmäistä puoliaikaa jälleen. Härkönen. Kuusela. Kuusela kääntää. Haki vähän itselle pientä volleita.
haki. Siinä oli aika optimistinen yritys, mutta kannattaa yrittää, että siinä ei ollut paljon enää aikaa. Mutta nyt on vielä Staabilla mahdollisuus yhteen hyökkäykseen. Kyllä 10 sekuntia jäljellä. Rossi heittää, toivotaan Carlos väliin. Uusitalo putsaa. 4 sekuntia, tästä on vielä tilanteelle paikka saada. Tästä vielä pitäisi veto saada aikaan. Ja ensimmäinen puoliaika on opiskelijafutsalin finaalista pelattu. FC-johtajat. Futsalin finaali on Tampereen Hervannassa käsillä ja puoliaika tilanne 0-0. Petteri Pulkkinen, ketkä pelaajat on jäänyt mieleen? No kyllä Staabin joukkueesta niin Janne Rossi ja Miki Sipiläinen niin on saanut kovasti tehoja aikaan turnauksessa. Kyllä oli vaarallinen kaksikko ja johtajista puolestaan Mertanen, Teittinen, Kuusela kolmikko loi hyviä tilanteita. Kyllä. Mitä luulet, mihin ottelu ratkeaa? Toinen puoli ja 20 minuuttia jäljellä. Mihin ottelu ratkeaa? No toivotaan, että ottelu ratkeisi johonkin yksilösuorituksiin. Yksittäisiin hyviin suorituksiin, missä mennään miehestä ohi ja pistetään pallo väkisin sisään. Kyllä. Ja me olemme valmiita seuraamaan toinen puoli aika. Petteri Pulkkinen, onko Tampere enää entisensä? On, ilman muuta. Tämä ei tule muuttamaan niin paljon Tamperetta. Ei. Vaikka jännittävä peli onkin ja Staabi vihreissä aloittaa toisen puoliajan. Tuomarit Olli Niemelä, Anssi Lahtinen ovat valmiita. Ja Lahtisen pilli on valmis. Valmiina soimaan ja Staabi aloittaa, Rossi-pallo. Köttö. Rossi. Tiukkaa miesvartiointia on johtajien puolella, että kyllä miehessä juostaan kiinni todella tiukasti. Kyllä, ottelun merkitys varmasti näkyy, kun EM-kisapaikka on tarjolla. Carlos. Uusitalo. Carlos. Carlos haastaa hienosti. Siinä Köttö katkaa sen. Kuulosti ikävältä toi äsken, ei tiedä mikä siellä olisi katkenut. Oi. Ei varota, ei tule keltaista korttia Keräselle. Joo, siinä tultiin vähän rumasti. Ei ollut kyllä mahkua palloa. Mutta tuomari teki tämmöisen ratkaisun tällä kertaa. Tilanne rupeaa selkeästi kovenemaan. Toivotaan, ettei minkäännäköisiä ylilyöntejä kuitenkaan tule. Kyllä, nyt on varmaan pommia luvassa. Rossi passaa, Sipiläinen vetää. Saa nähdä, onko se taktiikka. Kyllä. Ei. Ja sinne pelattiin hienosti pallo Kötölle, mutta uhrautuvasti johtaja puolustaa. Kyllä, Carlos tuli nopeasti vastaan ja peitti veto. Sektorin minimiin. Sipiläinen menee kulmaan. Pelaa keskelle. Siellä holopaine oli pahan teossa, mutta siinä rupeaa maalilla olemaan niin sitten kuuluisaa susikättä tarjolla. Kyllä. Katsotaan, miten tuomarit reagoi siihen. Teittinen. Mertanen. Alatalo. Kuusela. Kuusela on tullut tähän Laineen tilalle Ilvesketju. Joo, ilmeisesti haetaan jonkinnäköistä piristystä vielä, että hyvin peli pyöri, mutta ihan todella vaarallisille paikoille ei montaa kertaa päästy. Kuusella kuitenkin hyvä maalintekijä, niin hakevat ilmeisesti siihen pienen muutoksen. Alatalo haastaa hienosti
Jalka vapaaksi Teittinen. Teittinen tekee 1-0. Komea veto. Ja tämä oli se, kun Jouni Pihlaja sanoi, että Antti Teittinen saattaa olla tehotilastoissa vaisu, mutta sitten kun tosipelit alkaa, niin Teittinen tulee esiin. Joo, Super Tessu on kovien pelien mies. Että... Antti Teittinen! Hyvä jättö Alatalolta ja Teittisen vasuri viuhahti. Upea ylänurkkaveto ja Teittinen tosiaan alkaa olla jo vakiokasvo tuolla futsal-maajoukkuessa. Joo, noussut hyvin kuvioihin mukaan ja tekee itsestään koko ajan tärkeimmän miehen myös maajoukkueella. Keränne liukuu, polttaa nahkaa nurkassa. Poloniemi avaa heitolla ja kapteeni Mäkisellä pallo. Laitaan Seppälä, Pakkala, Seppälä. Pakkala. Sitten Korhonen menettää. Uskalla ottaa Korhosella paikka. Nyt on Mäkinen. Mut Carlos kertee viime hetkellä väliin. Oli kyllä todella tiukka paikka, että siinä vähän johtajilla paketti aukesi ja heti Staavi käytti tilanteen hyvin hyväkseen. Uusitalo. Laine. Teittinen. Super Tessu, maalin tekijä. Ottelua pelattu 4 minuuttia toista puoliaikaa, tilanne 1-0 FC johtajille. Oi! Mitä siellä tapahtuu? Tuommoista ei kyllä toivo kenellekään maalivahdille. Todella ikävästi pääsi pallo haaroista maalivahdin avauksessa. Antti Härkönen, päästänyt 0 maalia tässä turnauksessa ja pääsee vielä maalin makuun. Joo, ei se 0 tunnu miehelle riittämättä, haluaa vielä maalitilastoihin. Ei kyllä, nämä teot varmasti voi johtaa siihen, että hän on turnauksen MVP. Kyllä se on varmasti lähellä, että... Vertanen katko. Nyt mitä on Staapin tehtävä, että he pääsevät peliin mukaan? Ei Staapilla peli mitenkään huonoa ollut, että nyt vaan pitäisi saada tilanteita rakennettua samaan malliin kuin ennen ja saada onnistumisia aikaa. Kyllä toivottavasti Staapin maalivahti Jarkko Paloniemi nollaa ton hyvin nopeasti tuon äskeisen tilanteen. Näitä sattuu, valitettavasti tämä tapahtui finaalissa. Ja sisään potku Staapilla. 5.17 pelikellossa. Köttö. Pakkala. Hakee Rossia, joka juoksi kulmaan, mutta hyvin siinä Kuusella peittää. Köttö, Sipiläinen. Rossi. Alatalo antaa pallon mennä ja rauhoittaa tilanteen. Ja nyt on kuuma pelaaja kentällä jälleen. Teittinen, Mertanen, Carlos Kuusela. Mertanen. Kuusela jättää hienosti jalkapohjalla ja Paloniemi torjuu upeasti. Nyt on hyvä tilanne. Se on Holopainen juoksee pallon perään. Keskellä olisi mies vapaana, mutta ei saanut käännettyä. Ei aivan. Pallo kerkesi sivurajasta ylitse. Uusitalo avaa Härköselle. Saa nähdä, mitä Härkönen nyt tekee. Ehkä haki vastaava. Olisiko noussut vähän hattuun? Ehkä nousi. Itse nauttisin suunnattomasti siitä, että saataisiin Härkönen maan pinnalle ja sinne tehtäisiin vastaava maali. Enhän toki toivo sitä kenellekään, mutta näinkin saattaa sattua. Mäkinen avaa Seppälälle. Mäkinen, Seppälä. Mäkinen. Puikot, Holopainen. Uusitalo. Kuusela, Carlos. Carlos ja Sipilä, ei tiedä minne se menee. Itseluottamus ainakin kaverilla kunnossa. Että siinä vietiin rauhassa tilanne loppuun asti. Kyllä, Carlos.
hyvin Sipiläinen yrittää karvata, mutta Carlos tulee ohi. Haastaa. Nyt otti Paloniemi tärkeän torjunnan. Siinä oli hyvä veto Carlokselta, mutta kyllä toi tärkeä torjunta oli. Kyllä, hyvät suoritukset molemmilta. Maalivahti on päässyt selkeästi taas omalle hyvälle torjuntarytmille. Kyllä, Kuusela laukoo, mutta Paloniemi torjuu. 7.45 pelikellossa toista puolen aikaa. FC Johtajat johtaa opiskelijafutsalin SM-kisoissa. Staapia Tampereelta 2-0, kun Korhonen pääsee, mutta ohi maalin. Ei siellä Härkösellä hirveästi hommia ollut. Ei, ja pienet huolimattomuusvirheet Staapilla maalipaikoissa on estänyt sen, ettei ole päästy ihan parhaille mestoille yrittämään. Kyllä, siinä on hyvä luupi Rossille, mutta pallo yli sivuräistä. Johtajilla 2 virhettä, Staapilla 0. Hyvin Köttö yrittää vetää. Alatalo purkaa ja loistavasti nousi korkeuksiin Köttö. Mutta nyt on Laineen paikka. Ja niukasti yli maalin. Hyvä yritys ja hyvä nosto, mutta pikkusen jäi vielä maalista. Nyt Alatalo tulee hyvin väliin. Haastaa yksin läpi. Ei, no nyt alkaa vähän. Nyt. Siinä meni vähän ylimielisiksi toi tekeminen. Suoritus oli vähän liian hieno ja sitten ei enää viimeistely onnistunut. Kyllä Laine antaa Härkösen. Laine. Alatalo. Ja hyvin tuli Holopainen. Nyt on Alatalo varmaan paremmin penkille. Mut vielä jää kentälle. Vakkala. Seppälä. Seppälä nousee, etsii vapaata paikkaa, Rossi. Sieltä Vakkala yritti tulla vielä. Järike, se oli Staapin ensimmäinen virhe. Todella hyvin puolusti numero 4 johtajien riveissä. Kyllä, 9.33 pelikellossa. Petteri, mitä Staapin täytyy tehdä, että he pääsevät pelin mukaan? Staapi näyttää jotenkin kuitenkin siltä, että ei oikein tunnu joukkueen uskovan siihen, että pystyvät tekemään tarpeeksi paikkoja, että pitäisi vaan rohkeasti lähteä mukaan ja tukea omia hyökkäyksiä. Vähän semmoisia harppuna hyökkäyksiä on tähän asti ollut. Kyllä, enemmän joukkueen pelaamista täytyy painottaa kyllä, että siinä on kaikki, koko joukkue karvaa, hyökkää, puolustaa. Sillä ne tilanteet varmaan parhaiten aukeaa. Kyllä, taitavia yksilöitä ehdottomasti on. Ja siellä Holopainen rikkoo johtajien hyökkäyspääs Kuuselaan. Siellä annettiin nyt kyllä ihan ilmaiseksi sitten hyvästä paikasta vapari johtajille. Lahtinen oli hyvin, näki tilanteen ja vihelsi varmasti aivan oikein. Joo, siellä taisi pikkusen poikapainia olla ja siitä sitten pallo vaparin merkiksi. Siellä on Kuusela pallon takana Teittinen vierellä. Varmaan siirto luvassa. Carlos tulee muurijätkeeksi siihen screeniksi ja 3-0 Antti Teittinen. Oli hieno veto Teittiseltä, mutta kyllä ton tilanteen sai aikaan Carlos, kun tuli tohon tekemään screeni ja muuri ei päässyt liikkeelle ollenkaan, niin pääsi aika vapaasti Teittinen ampumaan. Kyllä. Ottelua pelattu 11.20 ja vahvasti näyttää siltä, että loistava Vakkalan pommi, mutta vahvasti näyttää siltä, että Staapin mestaruuden uusiminen on vähän kiven takana tänä vuonna. Nyt näyttää aika pahalta, mutta aina on mahdollista ja vielä on peliaikaa kuitenkin jäljellä paljon. Kyllä edellisen kerran FC Johtajat voitti Suomen mestaruuden vuonna 2007. Ja nyt heillä on varmaan, voi sanoa, että suuri hinku päästä takaisin kultakantaan. Kyllä varmasti ja on kokeneita pelaajia, niin osaavat kuitenkin tämän lopun peli varmasti pelata fiksusti. Kyllä ja ui, siinä on loistava Paloniemen torjunta. Meinas tulla Teittiselle hattu siinä. Kyllä, siinä oli maalivahti onneksi hereillä, että se olisi ollut jo paha isku Staapille, jos 4-0 olisi tähän isketty.
Kyllä ei siellä Mertanen syöttää Teittiselle ja Paloniemen jalkapohja on tiellä. Ei oppinut Staapi ensimmäistä kerrasta. Vastaava kuvio heti toistu. Ja siinä on johtajien kolmas rike. Mitä luulet? 12.32 pelikellossa. Johtajilla kolme rikettä, Staapilla kaksi. Mennäänkö 10 metrin pilkkuihin tänään? Kumminkin ottelun luonne on hyvin kiivas. Kyllä, mutta epäilen kuitenkaan, että sinne asti mennään, mutta katsotaan. Kyllä, nyt tulee Mikiläinen. Härkönen torjuu kuitenkin. Nyt on paha vastahyökkäys. Katsotaan, miten käy. Mertanen sinne ja loistava Paloniemen torjunta. Kyllä Paloniemi on kuitannut sen yhden maalin selkeästi näillä kahdella loistavalla torjunnalla. Mut siinä nähtiin, miten johtajat pelaa hyvin yhteen. Sitä syötellään vapaaseen vetopaikkaan ja ainoastaan Paloniemen loistavat refleksit pelasti tämän tilanteen. Ja siellä on alatalolla pallo alakerrassa. Laine. Tommi Härkönen. Uusi talo. Carlos. Nähdäänkö puikot? Vieläkö on itseluottamus kunnossa? Ei lähtenyt haastamaan. Ei joukkue pelaaja. Härkönen. Carlos. Hyvin otti Vakkala pois pallon. Vakkala ajaa sieltä kaikkien läpi. Loistava työ. Hyvin pyörähtää, mutta siinä oli pallo välissä. Carlos ottaa hyvin pois. Ei virhettä. Ja rauhoittaa tilanteen. Siinä oli Vakkala selvästi halua maalintekoon. Tultiin oikein reippaasti maalia kohti, mutta vähän joutui taas yksin suorittamaan. Ja meneillä on tosiaan opiskelijafutsaalin Suomen mestaruus finaali. Ja tamperelaisen hegemonia on tässä finaalissa hyvin käsillä. FC Johtajat johtaa 3-0 Staapia. Ja näyttää vahvasti siltä, että Johtajat ottaa EM-kisapaikan. Kyllä näin, että jotain täytyy nyt keksiä vastustaa nopeasti tai muuten on ottelu taputeltu, että katsotaan missä vaiheessa maalivahtia ruvetaan ottaa pois ja viidettä kenttäpelaajaa. Kyllä, molemmilla on vielä aikalisät käyttämättä, että varmasti on, tai mitä ilmeisemmin Staapilta näemme sen jonkun ajan kuluttua, mitä Valtteri Similällä on mielessä. Vähän on toivotaan nyt, että kyllä vähän jotenkin ponnetonta on tällä hetkellä yritys, mutta vielä on aikaa ja kannattaa antaa kaikkensa tähän, että palkinto on kuitenkin hyvä, että jos mainetta ja mammonaa ja ulkomaan matka. Näin on. Enitenhän se pelaajaa kehittää, kun pääsee kovia pelejä pelaamaan. Nyt siihen olisi mahdollisuus. Kyllä, ja tehokkaat peliminuutit menossa. Mertanen Kuusela kahdestaan. Siinä Kuusela lähti turhaan enää tulemaan. Tois vetänyt vaan. Hyvin pelas Mertanen paikan. Varmaan 0-0 tilanteessa olisi tehnyt jonkunmoisen toisen ratkaisun. Kyllä, vähän ruvetaan naatiskelemaan. Ja Kuusella pallo. Sipiläinen välissä. Hyvin on saanut johtajat pidettyä pahan kaksikon Rossi ja Sipiläinen kurissa tässä ottelussa. Kyllä. Mertanen. Mertanen vetää. No siinä oli sitä vähän sitä pommikonetta. Ei ole pommikonetta tänään tarvittu oikein, että siellä on ollut Teittinen kuumassa kunnossa. Rossi. Ja johtajien sivurajapotkulla lähdetään. 15.54 pelattu ottelun toista puoliaikaa ja 4 viimeistä minuuttia lähtevät käyntiin. Härkönen avaa Kuuselalle. Kuusela konttaa maassa. Köttö. Sipiläinen. Rikkooko? Meneekö Härkösen turnauksen nolla rikki jossain vaiheessa? Mitä luulet? Kyllä toivoisi, että herra saisi pidettyä nollan koko turnauksen. Se olisi hieno saavutus kyllä ja siihen vielä yksi maali päälle, niin kyllä se MVP-palkinto voitaisiin sinne sitten ojentaa. Täytyy sanoa, että itse olen mielipiteeni vaihtanut tässä vaiheessa. Meinaan kyllä tänään Härköselle toivoa tästäkin pelistä nollaa. Hän sen verran upea toi maali oli ja mitenkä hän ohjaa tuolta. Hän ohjaa upeasti johtajien peliä. Sipiläinen laukoo ja no
Hilkulla se on, ettei se nolla merkki. Kyllä, rimaton kaverin mukana tänään. Sipiläinen. Tässä se oli, mitä manattiin. Hieno vollei Sipiläiseltä. Kyllä, tilanne 3-1. Pelattu 16.36 finaalin toista puoliaikaa. Saa nähdä, miten Staapi tästä ryhdistäytyy. Kahden maalin karkomatka ja välierissä. He ainakin nousivat vielä 16 sekuntia ennen pelin loppua tasoihin, että tämä on ihme porukka tämä Staapi. Kyllä, nyt jos koskaan, niin kannattaa lyödä se kaikki peli ja loppukiri päälle. Että vielä on mahdollisuus ottaa yksi maali tähän ja viimeinen sitten lentävän maalivahdin avustuksella. Hyvin Seppälä tuli palloon, mutta taisi samalla vähän tulla lainetta jaloille, ainakin Laine. Toivottavasti ei polvi vääntynyt, polvea ainakin pitelee. Että. Seppälä käy reilun pelihengessä pyytämässä myös anteeksi, mutta kiva kun Laine pääsee takaisin hämmentämään maaliedustaa. Mertanen Laineelle, jälleen Seppälä selän takana. Saa nähdä mitä koiruuksia. Nyt on luvan, ei mitään. Hyvin Seppälä uhrautuu, mutta pallo jää Tommi Härköselle. Ja pallo on pelissä. Vähän nopeammin toivoisi, että Staapi saisi hyökkäyksiä liikkeelle. Vähän hidastellaan ja ehtii johtajat ryhmittyä puolustukseen. Härkönen, Carlos. Härkönen. Laine. Ja Staapi ottaa aikalisen. Ottelu on pelattu 17.26 ja 2,5 minuuttia ottelua jäljellä. Mitä luulet? Kyllä. Koska lähtee maalivahti pois? Kyllä siellä näytetään jo liiviä puettavan päälle. Että pallo vaan johtajien päätyy ja rohkeasti yrittää viidellä kavennusta ja sen jälkeen tasotusta. Kyllä se näyttää Vakkalan päälle menevän tuo oranssi liivi, joka tarkoittaa ylimääräistä pelaajaa. Kyllä miehellä on selvästi ollut haluja tässä toisella puoliajalla ja taistellut loppuun asti, niin katsotaan tuleeko sieltä ratkaisuja sitten. Ja Lahtinen puhaltaa pilliin ja viimeiset 2 minuuttia 34 sekuntia valmiina lähteä käyntiin. Ja siinä Carlos kuvissa. Carlos on ollut todella pirteä tässä ottelussa ja välierässä. Ja varmasti ottaa nyt alimman pakin paikan, niin pitää myös miehensä kiinni. Heti lähtee Staapi pyörittää ilman maalivahtia. Vakkala, Sipiläinen, Härkönen torjuu tämän. Näitä tarvitaan, hyvä torjunta. Kulmapotkulla lähdetään, Sipiläinen siellä pallon takana. Siellä on myös Mäkinen. Mäkiselle. Tiukassa neljössä johtajat puolustaa ja katsotaan saadaanko sinne vielä maalipaikkoja. Kyllä Rossi ainakin hiipii takatolpalle ja Rossi purkaa pallon maaliin. Kyllä. Tästä tulee Staapion venyjä porukka. Täytyy sanoa, että tässä voi tapahtua ihan mitä tässä vaan. Voi tapahtua kyllä vielä vaikka mitä. Se oli tahtomaali. Ja siinä nähtiin sitä Rossia parhaimmillaan. Eihän turhaa ole pistepörssin kärki. Tärkeissä hetkissä nousee tärkeä asemaan joukkueessa, mutta nyt nähdään mitä tapahtuu. Paloniemi on tullut takaisin Staapin maaliin ja Alatalo pyörii. Heittinen. Nyt pitäisi johtajien pystyä rauhoittamaan peliä ja hyvin näyttää tällä hetkellä sujuvankin, että kellosta pelataan vähän sekuntia pois. Härkönen Alatalolle, hyvä syöttö, mutta Sipiläinen pääsee viime hetkessä. Ja pallo kulmalle. Siellä on Ilvesketju, Petteri, eihän tämä ole teikäläiseltä otettu tätä kuviota. Ei, tässä ei ollut onneksi kuvioa, niin ei voi omia mitään itselle. Teittinen, kahden maalin mies Teittinen, mutta Rossi saa pallo. Ja Rossista sieltä tuli Alatalo hyvin katkaisemaan. 18.30 pelikellossa, Teittinen pallon takana. 3-2 tilanne johtajille. Härkönen,
Mertanen. Alatalo. Ja siinä oli rike. Siinä kopsahti tänne asti ja ihan oikein tuomari ottaa pois, vaikka tilanne onkin tiukka. 3-3 rikkeet ja saattaa olla, että ei aivan mennä, ei mennä 10 metrin pilkulle, että 3-3 ja puolitoista minuuttia, niin Härkönen. Antonen. Onko Antonen ensimmäistä kertaa kentällä? On ilmeisesti ensimmäisen kerran tässä pelissä ja nyt olisi paikka iskeä Mertanen, sinetti. Teittinen, Mertanen. Kyllä. Kyllä siinä oli malttia pelata tilanne loppuun asti ja Mertanen pääsi ihan rauhassa lyömään pallon tyhjiin. Kyllä siinä täytyy sanoa maalivahti Jarkko Paloniemelle, että tsiu tsiu, älä mene sinne. Loistavasti pelasivat Ilveksen kaverit yhteen. 4-2 tilanteet, viimeinen minuutti pyörähtää opiskelijafutsaalin finaalista käyntiin. Hyvin sinne Teemu Kokko ajaa maalille. Aika maukas rusketus on Teemu Kokolla, että nähnyt joko lamppuja tai kovan aurinkoa. Kyllä. Mäkinen. Et siellä on Vakkala. Vakkala on nyt se pelaaja voi. Ja Mertanen lyö pallon tyhjiin. Siinä se kostautuu, kun otetaan se viides pelaaja, mutta näin on tehtävä kuitenkin. No, rohkeasti on lähtenyt Taapi hakemaan ja kokemus näyttää tuovan tulosta Mertaselle pari maalia tähän loppuun. Kyllä, Mertanen Teittinen. Todellakin sinullekin näytti taas, että et sinä turhaan ei valinnut Ilveksen liigajoukkueeseen, joka voitti SM-hopeeta tänä vuonna. Nyt on Maukas laittaa vähän pistää kimallusta mitalliin vielä, täältä kultainen. Kyllä se on hieno nähdä, että kaverit on näinkin tärkeässä roolissa tässäkin turnauksessa. Ja sieltä tulee Heikki Lehtinen ensimmäistä kertaa kentälle ja avaa Härköselle. Anttonen. Lehtinen kerran ja ei, mutta nyt täytyy sanoa, että kolmen miehen reservi pyöräytti aika nätisti ja tilanne vielä Anttoselle, mutta ei aivan maaliin. Upea kuvio ja pienestä olikin, ettei Anttonen päässyt takatolpalta lyömään yhtä maalia vielä. 8 sekuntia. 3-2-1. Ja FC-johtajat on voittanut opiskelijafutsalin Suomen mestaruuden. He ovat kahden vuoden tauon jälkeen palanneet mestareiksi. Ja kyllä juhlat on sen mukaiset, että he todella nauttivat tästä. Kyllä, sitä on selvästi haluttu ja haettu. Ansaittu voitto. Kyllä, ja he kiittävät yleisöä, jota täällä on. Tänne Tamppi-areenaan on tullut todella paljon. Mitä jäi mieleen finaalista tärkeimpiä nimiä? Petteri, anna joitakin. Kyllä, johtajien puolelta Teittinen, Mertanen, Allika ja tietenkin maalivahti. Maalivahti oli loistava. Vieraista, vihreästä porukasta selvästi Rossi ja Sipiläinen vähän hyytyi tuossa toisella puolella, mutta Vakkala puolestaan nousi siihen kovalla yrityksellä mukaan, mutta tänään ei palkittu maalien muodossa. Kyllä, ja maalivahti Jarkko Paloniemi pelasi kyllä hyvän ottelun, että piti numerot siedettävinä, vaikka pieni lipsahdus tuli, mutta näitä sattuu. Onneksi ei ollut ratkaisu. Näitä sattuu, ja lipsahduksen jälkeen keräsi itsensä hyvin ja pelasi hyvin loppupeli. Kyllä, siinä vihreäpaitainen Staabi, joka viime vuonna voitti mestaruuden, mutta tänä vuonna joutuu tyytymään hopeaan. Sitten paikallinen Renny Harlin pitämässä puhetta ja Saanen, mitä luulet? Toteutuuko Mannerheim-elokuva? Sitä on vaikea sanoa, eikä onneksi tässä yhteydessä tarvi miettiä, mutta katsotaan kuinka palkintojen jako edistyy, että kuinka riehakkaasti johtajat ottaa mitalleitaan vastaan. Kyllä. Ja johtajat saavat ansaitut aplodit. Ja se on varma juttu, että ensi vuonna jälleen pelataan Tampereella nämä kisat.
Kyllä, ja paikkahan on erinomainen pitää kisoja. Että järjestelyt on varmasti toiminut täällä hyvin ja on hyvä paikka pitää futsal opiskelijakisoja. Kyllä, ja Joni Karjalainen ja Jouni Pihlaa jakamassa mitalleja. Ensin hopeajoukkue Staapi. Siinä on Mäkinen, erinomainen kapteeni, vei ensinnäkin finaaliin Staapin porukan. 16 sekuntia ennen loppua sanotaan rangaistuspotkuja ja siellä sitten hoidettiin. Ja Sipiläinen kiittää. Köttö. Korhosen Heikki. Sitten tulee vuoroon Mäkelän Juha-Pekka. Sitten Vakkala, joka oli pirteä tapaus kyllä. Kokko. Holopainen. Ja sitten on Seppälä ja tulee Rossi, joka ilmeisesti näiden tietojen mukaan voitti turnauksen piste pörssin. Ja olihan siellä vielä Markus Salonen mukana. Reilut kädentaputukset varmasti ovat hyviä kavereita keskenään nämä pelaajat Tampereelta kaikki kyllä, ovat. Niin. Kyllä varmasti tuttuja kavereita keskenään ja kovaa rehtiä vääntöä tänäänkin. Kyllä, ja siinä Valtteri Similä, joka oli viime vuoden turnauksen paras pelaaja. Tänä vuonna valmentajana. Ja sitten on vuorossa kultamitalijoukkue, FC-johtajien palkintojen jako. Kuusela johdattaa johtajat sinne hakemaan mitalleita. Ja Laine perässä, numero 18. Joonas Keränen. Teemu Alatalo. Maalivahti Antti Härkönen. Sitten nöyrä Antti, supertessu Teittinen. Loistava. Onko valmentajalle unelmapelaaja? Kyllä, supertessu on loistava pelaaja ja Pihlaakin siinä taisi tyytyväisyyttään osoittaa Tessulle, kun mitallin antoi hyvistä suorituksista kaulaan. Varmasti pyysi selänpesijäksi, että eiköhän Teittisestä siihenkin ole saunailloissa. Älä kommentoi. Ja sitten Matti Anttonen ja viimeisenä valmentaja Aki Kannisto saa palkinnon. Ja seuraavaksi palkitaan turnauksen paras pelaaja. Turnauksen paras pelaaja palkitaan seuraavaksi. Palkinnon voittaa FC-johtajien numero 1, Matti Anttonen. Ei mennyt meidän arvaukset ihan hukkaan. Ei mennyt hukkaan ja varmasti ansaittu pysty, vaikka pari maalia tähän loppuotteluun menikin, mutta hieno turnaus mieheltä. Loistava peli. Nolla Tomassa päässä kuudessa ottelussa. Se on niin kuin Stanley Cupia kädessä pitäisi. Ja seuraavaksi voittopokaali nostaa ilmaan FC-johtajien kapteeni numero 10, Jussi Kuusela. Nyt se Stanley Cupi vasta nostetaan. Jussi Kuusela saa voittajien pokaalin. Ja näin se nousee, niin kuin vanha tekijä. Kyllä, siellä on taidettu ennenkin nostaa pyttyä. Ja pesäpaloringistä jotakin. Montenegro sieltä taisi kaikua ja siellä taisi olla se suuri juttu, mikä kavereille tästä koituu. Kyllä. Ja meillä on vielä on edessä haastattelut. Kisat ovat paketissa. Petteri Pulkkinen, kiitoksia. Kiitoksia. Huikea finaali. Oli huikea peli ja nähtiin komeita maaleja, hienoja suorituksia. Oli kovaa taistelua, oli hienoa futsalia. Pitkään mentiin 0-0 ja sitten ei voi sanoa, että repes missään vaiheessa, mutta johtajat vaan ilmeisesti rutiinilla. Kyllä siellä taisi olla sen verran enemmän rutiinia ja kovia pelimiehiä. Muistakin ympyröistä, niin oli kyllä hienoa katsottavaa molempien joukkojen osalta. Kyllä, ja meillä on haastattelussa Miki Sipiläinen ja Jussi Kuusela.
Puisala varsinkin erinomainen kapteeni. Kyllä, ja siellä Puisala näytti, että on halua johtaa joukkoja ja näytti, että on merkitystä tällä pelillä. Ja hieno kapteeni varmasti johtajilla. Kyllä, toivottavasti ensi vuonna on kaikki järjestelyt menee yhtä hyvin. Tämä oli mahtava turnaus, kaikki ne välieräpeleinen, bronssiotteluinen, finaaleinen. Tämä eteenpäin on menty. Kyllä, näin voidaan sanoa, että joka vuosi on kovempia joukkueita ja kyllä tänä vuonna oli kaksi kovinta joukkuetta finaaleissa ja oikea porukka varmasti voitti. Kyllä, ja mennään haastatteluihin. No niin, ja nyt ollaan täällä kentän laidalla. Finaaliottelu on päättynyt ja vieressäni on FC-johtajien kapteeni Jussi Kuusela ja Stabin tähtipelaaja numero 21 Miki Sipiläinen. Aloitetaan häviäjoukkueesta. Oli kovatempoinen kilpailu. Mitenkä arvioisit teidän joukkueen suorituksen? No, katkera tappio tietysti takana, mutta kyllä johtajat pelasivat kuitenkin vähän kurialaisemmin ja näkyi se ammattitaito, mitä heillä on ja maajoukkue pelaa. Mutta ihan tyytyväinen on siitä, että päästiin kuitenkin 3-2 kaventaa ja sitten saatiin vähän jännitystä. Mutta ei valitettavasti saatu palloa tosiaan enää sen lopussa, että oltaisiin päästy pyörittämään, mutta ihan hyvä taistelu meiltä. Aivan. Kovaa painostusta ihan loppumetrillä asti. Tässä nyt kävi niin, että te menette nyt viimevuotisen mestaruuden ja vielä mikä pahinta, niin Tampereen mestaruus meni myöskin sivusuun. Mutta minkälaisen arvosana antaisit koko joukkueelle tästä? No tietysti vähän harmittaa, ettei Montenegro on tullut lähtöä, mutta tsemppiä vaan vastustajalle sinne. Ja arvosanasta niin kyllä aika lähellä 10, mutta koska ei voittoa tullut, niin annetaan vaikka 9.5. Että hyvä taistelu oli. Kyllä, ja sinä Sipiläinen ja Rossi olitte koko turnauksessa melkoisia tähtiä. Itse olet ollut hyvin vähän futsalin kanssa tekemisessä. Mistä tämä oikein johtuu, että nyt kävi näin hyvin? No en mä tiedä, mutta on sitä tullut pienen ikänsä potkittua palloa, niin ei tää nyt niin erilainen laji. Totta kai on aika paljon erilainen laji, mutta pallo tässäkin on, yritetään tämän maalia, niin kyllä se luonnistuu. Harmi kun jäi se yksi peli väliin, niin Janne pääsi kuittaa vissiin pistepörssin. Kyllä. All right, mutta sitten itse sankareihin. Jussi Kuusela, miltä nyt tuntuu? Todella hyvältä tuntuu, että mestaruus viime vuonna lainattiin Stabille, niin kiva saada se takaisin pokaille. Kyllä. Ja tuossa ottelun aikana nähtiin melkoisia hetkiä. Näytti siltä, että tämän teidän maalivahtinne Antti Härkösen uskomattomalla maalilla ikään kuin katkaistiin vastustajan selkärenka ainakin hetkeksi. Mitenkä sinä kommentoisit tähän? No varmaan ihan oikein sanoit, että hetkeksi varmaan vastustaja lamaantui ja sitten saatiin kolmas maali, mutta täytyy nostaa kyllä hattua Stabille, että nousi kaksi maalia, iski ainoat maalit, mitä meidän verkkoon tässä turnauksessa tehtiin, niin hyvin nousi, teki vielä ottelu. Kyllä, aivan melkoista settiä kyllä nähtiin tuossa kentällä kauttaaltaan. No, mihin tästä nyt sitten jatketaan, että onko se nyt banaania poskeen ja unta palloon vai keskitytään sitten EM-kisoihin vai mitä? No, mä luulen, että tästä eka lähdetään pokaalin kanssa saunaan ja sitten jatketaan kavareihin. Aivan loistava. Vielä onnittelut siitä. Kiitos. Ja hopea ei ole häpeä. Ei. Tämä oli siis opiskelijoiden futsalin SM-kilpailun loppuottelu. Aivan mielettömä taso. Kiitoksia kaikille katsojille. Syvä kumarrus. Hervanta kuittaa. Haluatko olla yksi monista voittajista?